Mitä teet, kun pieni koululainen kertoo nähneensä pornoa kaverin puhelimessa? Testaa pelissä, miten selviydyt vaikeasta paikasta. Se on Jusu ja vieraileva tähti Olavi täällä taas. Olavi, haluatko sä namun? Kattokaa sitä. Kattokaa tätä ahnetta koiraa. Siinä se nyt syö sitä sitten. Täällä Ylellä on tämmönen siis 5/5 peli. Yritetäänkö saada tästä niin kuin hirveen mahdollinen tilanne aikaan? Niin kuin laittaa kaikista pahimman mahdollisen vastauksen. Se näki semmosen videon, missä oli vaan aikuisia ja niille ei ollut housuja eikä edes pikkareita. Mitä? Baba boy. Nämä kaksi on vihasia. Tässä se huutaa, joten tän on pakko olla parempi. Kattokaa ton ilmettä. Ei kun ei mitään, mä meen nyt. MP:tä tästä. Liittykää tänne, linkki deskissä. Ah, tässä ei voi edes tehdä tolleen kauhean huonosti. Tää opastaa. Tämähän oli ihan tylsä. Tää oli ihan Baba boy. Juttu. Ne piti ääntä ja siinä näkyy jotain semmosia niin kuin leluja ja sitä naista kai sattu. Mikä näistä on pahin? Tää keskimmäinen salee. Aha, ja nyt tää taas servaa meidän. Ihan paska peli. Noi linnut yrittää jutella mulle. Tää on vanhaa Jusujoni-kontenttia, kun linnut huutaa koko ajan. Me katsottiin sitä välkällä. Eskari-kavereita. Katso vaan Eskarin välitunnilla pornoa. Nice. Sitten näyttää tältä se teidän lapsi. Tältä näin näyttää ja sitten se on silleen, että... Hei Olavi. Mitä kuuluu? Olavi on hyvä koira. Jätkä Olavi. Mua pussas. Jätkä Olavi. Se ei halunnut katsoa sitä. Se näki pippelin. Nyt se on ihan traumatisoitunut. Tää on homo. Hyppää kaivoon. Miksi ei se voi vaan vastaa hyppää kaivoon? Siisi näin pippi. Baba boy. Hyppää kaivoon, Petteri. Ai pitääkö mun hypätä? Ei kun ei mitään, mä meen nyt. Ootas kun puhelin värisee, taitaa olla jotain tärkeetä. Sit siellä on Raid Shadow Legends. Menee silleen bzzz. Sieltä tulee ilmoitus, sä meet vaan geimaan sitä ja jätät sen skidin siihen. Mitä tää ilme kertoo? Mikä on se tunnetila, mitä tämä mies tuntee? Mitä hän tuntee tässä kuvassa? Tää näyttää Marko Boilta, kun menee tappipyyntö. Baba boy. Pitäisikö meidän keksiä yhdessä joku ratkaisu? Miksi sä Olavi näytät noin? No te ette näe sitä, mutta se vaan kattoo mua tolleen tosi oudosti tossa sängyllä. Voitaisinko vielä leikkiä? Nyt on leikit leikitty! Niin, haista... Baba boy! Mika Petteri, sä sait traumoja, mutta nyt on leikit... Tämä mies... Hei, se oli siinä. Tästä tulee äärimmäisen lyhyt video. Kommentoi alas, ottaisitko 1 000 000 euroa vai sun vanhemmat kuolee.